Kevätistuntokausi on alkamassa 3. helmikuuta, eli ihan parin päivän kuluttua. Missä Suomi tänään menee? Kyllä meillä töitä riittää eduskunnassa. Nyt taas kun eduskunta kokoontuu ratkomaan Suomen asioita, kevätistuntokaudelle päätettävää ja pähkäiltävää riittää. Suomen talous pitää saada nousu-uralle. Se tapahtuu yrittäjyyden edellytyksiä parantamalla, saamalla lisää kauppaa siten, että syntyy uusia työpaikkoja, jotta mahdollisimman monella olisi töitä, saataisiin lisää uusia työpaikkoja ja niin edelleen. Tehtävää riittää. Kakkos-Suomen piirihallitus antoi sinulle tukensa kokoomuksen varapuheenjohtajan vaaliin tässä pari päivää takaperin. Mistä tässä nyt on kysymys ja miten tästä mennään eteenpäin? Kokoomuksessa meillä täällä Kaakkois-Suomessa piirit ovat yhdistyneet ja nykyisin tähän meidän kokoomuspiiriin kuuluu Etelä-Savo, Etelä-Karjala ja Kymenlaakso. Ja se on jo Suomen mittakaavassakin aika iso kokoomuspiiri. Minun mielestä ja monen kokoomuslaisen mielestä täällä meidän alueella Kaakkoisessa Suomessa pitäisi saada Kaakkoisen Suomen edustus näkymään puolueen johdossa paremmin. Ja minä olen vapaaehtoisesti käytettävissä tähän tehtävään ja mielelläni siihen lähden, jos täällä meidän alueella laajasti kokoomuslaiset näin haluavat. Nyt on ollut mahdottomat pakkaset muutaman viikkoa, mutta huomenna lauantaina on luvattu aurinkoista ja melko lämmintä siis suhteellisesti. Mitäs aiot tehdä lauantaina? No kyllä, jos aurinko paistaa, niin yritän lähteä tuonne Saimaan jäälle. Sukset pitää kaivaa esiin. Tämä talvi on ollut sellainen, että ei ole vielä hiihtämään päässyt. Tai sitten lähden lasten kanssa laskettelemaan tai muuten ulkoilemaan. Mutta jos keli on hyvä ja aurinko paistaa, niin kyllä pihalla ollaan.